No, teille tuolle, kun on nun tiukka. Tuulee kuin venäläisessä elokuvissa. Tuulee katsi, kun satamassa on. Mikä signaaliletku tippuu tuonne? No niin, ja sehän tietenkin sen verran lunta. No. Hälvettikö ne jäättiin? Liitti. Nyt se meni. Onko ne kiinni? Palluuhan se on tärkeä. Ei mulla saatana oo pumppu edes päällä. Miten se nyt noin? Miten se nyt noin pääsikään? Helvetti. Ei meinaa henkeä saa, kun niin tuu. Voi kauhea, mikä myrsky. Kato, akku loppuu varmasti tästä. Akku loppuu varmasti tästä myllystä. Käytetäänpä kaakosäijin pois päältä. No. No nyt. Kerkeskö sinne mennä lunta? Ei sinne kerkeä. Tää vittu lenki ajamassa. No. Onko kerkeskö sinne mukaan mennä lunta? Niin kato, minäkin olin kahtavina, että ei siellä. Nyt se on myöhäistä, kun minä kerkesin sylinterille tapaa. Pain. Hokkelema nyt. No. Meneekö sinne mukaan? Sen verran snöötä tuli. Täytyy ottaa ohtolampu, että näkee. Ohtolampu, tuosta meissä. Huh. 11, mitä sitä oli pakkasta, niin melkein on kylmä. No ei täällä hirveesti kyllä oo. Paskaa, vaikka ei sitä paljon tarvi ollakaan, jos se on. Jos se on ennestään jo visuuri. On nämä meisseli housu. Rokkelema nyt. Nyt se meni kuin isä äiti. Jalanta pitkin suli tuossa matkaa aikana, kun minä menin tenttua, niin sieltä lähti jäät pois. Yeah.
pikkusen on siihenhän se asettuu. Meillä on lukko kiinni. Siinäpä se on. Missä se tuo kärrysä aina? Mennäänkö se sinne pankkiin? Kuuluhan tuolla jotta kolina. Tää kilinä. Tuo jää puhistamatta tuo lamppu, niin nähdään. Missä se kärrynkäällä on? Ei ne on lunta mennyt tuohon tuomatikki. Ja se on kiinni. Kokkellaan sormella reiästä. Missä se on reikä tuolla? Siihen hydeletkut kiinni. Vielä yhden kerran kahtot. Kaikki on niinkö pitääkin. Ei muuta kuin pino. Pistetään vaan siitä otsikkolamppu tuota latautumaan. Vielä lähtökahvit. Kahvi oli kuuma. Kuuma, isoja herppiä tempasi. Täällä ollaan niinkö tehtaan backyardilla, takapihaa. Minä se tuo auto tuo sen näköinen auto, että se saattaa tänne kääntyä. Ei se kääntynyt tänne. Tehtaan takapihalla tai sivupihaa. Taitaa olla henkilökunnan parkkia. Tässä on paperilla se ihan yleinen julkinen tie. Ei tarvitse kaikemmaa kursseja ja lippuja ja lappuja hommata, että saavi käydä tuota täällä tehtaan. Mulla ei ole täältä kahta pohjaa.
ihan niinku virallista reittiä. Siinä on oikealla on Kasparin massatehdas. Tuossa näkyy, niin on valot tuossa ylhäällä oikealla, niin. Siinä on hakekuljetin, mikä tulee tuolta kuorimolta, kun tuo on monta sataa metriä pitkä tuo. Paljonko tuosta nyt tulee? En uskalla sanoa, 600-700 metriä. Kuorimo on tuossa nyt oikealla. Ei päässyt jättämään tuohon polttoaineasemalle nosturin, niin piti tuonne satamaan viiä. Justiinsa, että minä alan sinne kääntymään, niin tuli tuota puuauto tankille siihen. Eipä se onnistunutkaan. Minä ottanut viiän tuonne satamaan. Pikkusen se ottaa muutaman minuutin enempi aikaa. Samapa se oli sinne vie, kun jää odottamaan tuu. Se saavi tankattua. Täällähän on se sonkki. Se onkin joku pienessä pitäjässä. Pudasjärven miehetkin lähtenyt puuta tuomaan, piti vilikulla morotta. On valtava tuuli, voi herranen aika. 9 astetta on pakkasta. Tuossa tehtaalla niin kun purin kuormen, minä kävin ne kentän laittamaan, piti tyhjä vaaka ottaa, niin kävin puottelemassa lumia pois. Ja muuten niin auton päältä ja kärrystä irta lumeet, että ne elviä tuonne tielle. Niin. Helvetti, näyttää, että ei jaksa ovea vettää kiinni, kun näillä kentän reunalla autoon meni takaisin. Ihan niinku oikea tuuli. Mä oon vähän pitkiä lamppuja päälle tänne ketongon tässä. Tohtiinko tuohon raikasta menemään? Tottunut pyssyä omalla puolella nuo aatot. Monesti kun tähän hyökkäät pahimmalle, että tulee aatoja tuossa sillan alla, niin henkilöaatot vettää liinat kiinni, että tuokat tulee allettu. Puuaato tuota sivusta, vaikka se täältä tulee omana kaistana. Aina kaistana, joo. Joo, sehän tuota. Se pipoarvonta nyt, niin se muutettiin siihen 2000. Kun se tuskin se 3 tonnia tulee elässään täyttä, niin se jäi homehtumaan se pipo tuota kaappiin. Niin 2 tonnissa on se
pipoarvonta se päätettiin silloin, mikähän live se oli, niin yhteistuumin pari viikkoa sitten. Että nää laski sitä rajaa, että saapi ensin yhden pipon arvottua. Ja siihen on 32 tilaa ja uuppu. Elikkä siinä on kiinnitettynä mulla se video. Video, onko siinä se 3000 tilaa ja otsikko. Niin siihen kommentoikaa, jos haluat olla mukana arvonnassa. En ala enää uutta tekemään, kun siellä on jo tullut niitä arvontakommentteja. Niin, minä vaihan siihen otsikon tuossa päivän aikana. Niin, kommentoikaapa sinne, niin ottaa arvonnassa mukaan. Ja sitten jos oikein päästään vauhtiin, niin 3000 niin ollaan sitten huppariarvonnassa. Mulla on tuossa ollut jo pari kuukautta niin huppari suunnitteilla, jotta minkälaista monta eri vaihtoehtoa on, vaikka pitää tuossa vielä niitä kymmenkunta eri versiota on minkälaisen. Voi pitää melkein tuossa tehdä jonkunlainen mielipide video niistä, kunhan minä saan valakattua vähemmäksi niitä, että jos pari kolme erilaista saas niin. Laitetaan semmonen sitten 3000 arvonta, mutta se on pitkässä kuusessa vielä se arvonta. Mutta se on ihan katsojista kiinni. Tilaaminenhan ei maksa mitään, kanavan tilaaminen. Mutta kun painelkaa vaan sitä tilausnappia. Ja tykätkää ja jakaakaa ja kommentoikaa ja niin. Saas uutta virtaa tähän kanavan sisällön tekemiseen. Kun tässä nyt tulee muuten niin vähän muutoksia tähän työhommaan, niin mietin miten minä sanoisin sillä on sievästi. Vähän on sanotaanko näin, että vähennetään kalustoa, niin se voi olla, että ja todennäköisesti hyppäänis siihen uuteen mersuun, että otan tai kysyn, että saanko sen vakioajoviksi. Se on viimeisimmän tiedon mukaan se Scania on peruttu. On kylläpä se pöllyttelee. Puista pölläyttää välillä melko lailla lunta. Näkyykö se? Voi kauhea, kun meinaan työn pikku aukko, niin meinaan. Piti rattia kääntää melko tosissa vasta. Tuolla on sen näköinen auto, että ei tarvis kääntyä kyllä eteen tuon. 80 meni, niin se koko ajan tulee perään elävästi. Meneehän vain haaparantaa kohti. Elä missään nimessä laita vilikkua päähän.
Ei se laittanut onneksi. Melko liukkaaksi hioutuu nämä kiihitysalueet täällä, missä on. Kuljettu, kun se pakkasella oli taas, niin mä oon liippaantunut, niin ei kestä ihan urkupohjassa lähteä. Puraattelee tyhjiä. Nytpä sitä on lämmitelty ja verrytelty vähän. Alettava se sestomaan. Melko on nämä näppäoloinen tuuli. Tuossa vähän aikaa pihalla touhusin. Laitan tuo Optilinkin yhteyteen tuohon puhelimeen, kun se pyhän aikana nollasi Vivi-yhteydet siitä, kun värkkäsi tuolla kotona tuo. Eikö mitä minä koppi? Niin, kun niistähän minä värkkäsin sen on tuo robotti-imurin kanssa, niin mulla piti nollata kaikki nuo yhteydet. Kokkelista saada tuohon, en minä saanut yhdistettyä tuohon puhelimeen sitten imuriin. Se piti tablettiin mulla laittaa sitten. Rouvako yhdistää toimintaa? Tää on se ollut toiminnassa vai se vaan se ei ole ollut automaattiajolla, kun mulla värkkäsi kesällä se reititin, niin se on unohtanut mulla, kun mä vaihdan uuden reitittimen tuohon wifiille, tai tuolle tuolla. Valokuituverkkoon, niin se on jäänyt yhdistämättä, niin nyt pyhän aikana sitten liitin sen taas toimintaan. Saa nähdä, osaako se ajella itsekseen siellä. Kyllä siitä eihän se mikään kympiarvoisesti siivoa, mutta kyllä se vaan kun se silloin aikaisemmin kun se oli säännöllisesti ajeli sillä pitkin viikkoa aina, niin kyllä ne vaan ne villakoirat hävisi sieltä. Ei niitä nurkissa pyörin, ei niitä kyllä pyörinyt muutenkaan, mutta niitä, tai isommin, mutta kyllä ne vaan väheni sen imurin myötä. Siinä on vielä se luutustoiminto, niin joskus kun muistaa vettä, vähän pesuainetta laittaa siihen, niin sehän vähän raikkautta tuo hajutuoksua tuonne kämppään.
No, miten se tulleen pomppasi pysty? Tämmönenkin jättää nosturi pois, kun... No. Nostella tuota täyttä. Ei hirveen raskaata nämä kuuset oo täällä. Lähdetään siitä toosin käsiin. Täällä tuli kyllä sinne ajokone taakse, kun tuli kirkkaa tuolla. Näkyy tulee. Jätetään me se tolleen vaalle, niin katsotaan mitä se painautu. Oho! Näyttä miksi se ei mulla muistanut painaa tuota vankosiirtonappulla. Säikähti kouralleen kiinni. Ponsse on puffalo se taittaa tämä on. Jaha, nytkö se meni jo puhelimen ruutupimieksi? Totta se katkasi yhteen. Ei katkas. No katkas. Toivottavasti se yhdistää se uudestaan. Ei tarvi jarrupolinta lähteä polkemaan. Perkele, kun ei hoksannut tuot. Ei se kyllä se missä. No, nyt kyllä se meni sekaisin koko sovellus. Ei näkynytkö kärryn kuvaa vaan tuossa. Kokeillaanpa uusiksi. Yhdistetään verkko. No nyt sinä näkyy. Nyt sinä näkyy kaikki akselit. Ei se vaan tuota lunta alas. Satamaa, että pääsis kelekkailemaan. On se pahimmolle niin vähän, että ei kehtaa lähteä. Kyllä käytän tietenkin ajanlaitoja ajelis tuolla.
juuri saattais hienpintaa saa. Olisiko se semmonen kohda, että tohtis jaa, eipä sä tarvitsis alkaa lyömään kuin sinä. Melko tasallaan oli päät. Ottaa silmiin noin koneen valottu. Viime viikolla se oli tuossa perässä, niin se sammuvelikko oli eri kuski sitten. Sammutti valot, kun se tuli tuohon kärryn taakse. Joo, minä sen tuota äsken muutin sen arvontahomman, niin siellä on nyt arvonta 2000 tilaa ja on siinä videossa se otsikko, niin käykää sinne tuota ilmoittautumassa pipoarvontaa, että en tee sille tosiaan uutta arvontaa tälle, kun muutin sen rajan. Siellä oli jo 80 mitä kommenttia siellä oli. Niin. Sillä on se hommat pelittelee sitten. Liian paljon meinasi tulla puita. Tämä tuon herreannan oli niin hyviä laitapuita tuossa. Laitamme tuo tuolta. No. Nyt se on keskellä. Keskelle ja liian pitkälle sen vielä vejiin. Nämä tosin päin. Vähän oli tehtaalla puut, sillä ei ollut. Pari pinoa oli täyttä. Nyt kyllä se on tuo sama jytikkä tuolla, se on näkyy moni muukin ne nakannut pinnaa kuin minä tuossa. Tuo mäntyjytikkää, kun missä kauhea tuommoinen oksahanka. Nää viime viikolla sen nakkasin. Pitääkö se mulla jo vie pois, että se ei jää kummittelemaan.
tämmönen oksahanka olisi. Näkyykö se tuot? Pitää tuota laittaa tuon etunipun pohjalle sitten. Näyttääkö se kamera minnekään, kun se on mulla vähän löysälle jää se teline vissi. Mitä se näyttää? 24 tonnia. Nuoko siihen käännellä ja silitellä? Joo, ne lähti ajamaan se kone, että tuli niin lähellä siinä. Joo. Ei tuota nipulla. Nippua tuonne syyläristä läpi. Siinäkin on yksi ruotsin kielen sana, mikä tulee. Tai suomen kielen sana, mikä juontaa juuri ruotsin sanasta. Syyläre, ja sitä sanotaan täällä syyläri. Syyläruvatskaahan sitä laitetaan siihen äytinnestettä laitetta. Moni sanoo, että kun ei osaa sannaakaan ruotsia, niin kyllä niitä vaan monta kymmentä sannaa jokainen osaa väkisikin, jotka juontaa ruotsin kielistä. Mitä siinä on? 25 ja 2. Sillähän se on ihan hyvä. Sinnehän se nippu luisteli taakse. Tuossa taas mulla väänti tuo kakkospangan tuo suojapelti tuolta nostokoukulle. Saa nähdä tarttuuko se. Pitää vähän vinnoa muistaa, voiko ottani ottaa vähän vinossa kouraa olla. Se sieltä lähtee matkaan. Get a second, and all the snips they seem low. You know,
huomaa mikä uusi. Mikä mä olen sitten Erfnabegi? Mikä sinne? Mikä sitten mä olen? Fjallni, halsi, wolf, me on au niin halua, men nää mä kauksii, niin nää. Voi sitten nää sinne saada. Tuli puhe. Oli tulossa hakemaan tuosta. Tai kysyi, että mitä siinä on. Minä, että on vaikka mit. Aika mäntytukkia ottaa tuonne. Sinne samaan paikkaan, missä minä kävin jo edelliseen videon aikaan, kun tuli silloin tyhjänä. Ajatellaan vähän tuota päätä tasalleen tuosta. Mulla oli tievossa, että tänne tulee tuota auto, niin pitää yrittää selvitä tämän. Jää tuntikausiksi makoilemaan ja lorvimaan. Tipuppa kapulla siltä päästä pois. Tippuko se siltä? No ei tippu. Mihin minähän se nyt se tippus? Laitanpa se siitä tuohon. Niin, tuohon se piti tuo oksa pirulainen viiä. Kehta en näy sitä siirrittää, kun sitä moni muukin näkyy siirtänyt, kun se täällä vielä kerran on. Taisi mulla silloin viimeksi nipun päällypuuksi olla tulossa tuo, niin eihän se onnistunut laittaa, niin se piti nakata tuota mäkeen. No, asettukaa nyt jotenkin sinne reunaan. Nyt siellähän se menee. Siellähän se menee. No, noinko se oli mukaan tuota pystyssä ja tuo nippu, ettei kestänyt laittaa. Pannaan toisin. On se eri mukava, kun on lauhempi keli. Ei tuota vehkeet oo niin jäykkänä. Tehdään se tuo käypi tuon Reonin Marin kanssa. Oliko se poikki vai mikä se? Annanpa tuon keskelle se, kun oli niin epäilyttävän näköinen tuo laitaputus. Thank you.
tuota, no, mikä siellä on? Jaa, tuommoinen tikku oli leukojen välissä. Pannava siihen loput auttoon sitten. Se siitä ja loput kirjessä. Mikä siellä oli? No oksa, eikö mikä sinne nousi tuo? Tippuko se koukku sieltä? Tippuhan se. No. Oh, pohjallinen on tuolla vielä. Auton painoa niinpä. Oho, toinen ei kyllä oo oikea puu. No. Joku kuivajainen oli. No jaa, sekö purkaa siitä mä pinon nokkaan nytten, kun nykäsin tuolta. Siinä alkaa olla. Oho, tuo jää vähän. Vähän miten jää. Oi, jääkö sinne puita vielä tuonne? Ei. Miten kävi sen toisen koukun kanssa? Mitä kun mulla on ihan overrausta kahta? Ei kun sehän on vielä siellä. Se vaan hyppäsi siitä. Oksasta. Oksasta hyppäsi, sieltähän se tuli. Autohan ne pitää kans varmaan ketingit lähteä. Thank you.
Noin. Siihenpä se jääpi. Jääpi ilmaan puhuttaa ylös. Tarvi koloa alkaa enää peittele. Semmonen minä palaan sitomaan. Sammutetaanpa tuo wifi-yhteys, niin näkee, että mitä tänne on tuota. WhatsApp, lasiat, ui saatana ja hanska tipahtuu. Hanska tipahti, joo. No. Perkelekö se tulee niin tiukainen viettyä tuon ekaan linkkiaan. Joko on näitä vähän puhtaamaksi. Ei nämä nyt hirveen lumessa ollut. Hirmun lumessa ollut. Niin nyt katsotaan kahtoo vielä se mäntytukkitilanne. On siinä tuossa kahdessa pinossa näkki olevan. No, eihän minä ihan tota palturia kaverille puhu. Vittu mä ne vaan lastata tuolla. Kääntöpaikan perällä. Noi. Hei katsi, minä aloin lähettelemään kuormaa. Herppään kahvit. Lähden iskettämään. Tuo minä vielä isketän tuosta pohjaa. Semmosta. Tää kyllä vähän pollelle antaa kaaroja, että jaksaa täällä myrskyssä kuluukki. No niinpä tietyn. Adblue loppu ja no on, siinä oli siinä 26%, vaan minä olisin tankannut sen täältä. Aikaa on tässä. Mikä tässä numero on? Oliko se tuo? Kylläpä se riittää, 26%. Pääsee tuon. On komia, on myräkkä. Olikohan tuo virhe jättää nosturi perästä pois? Saattaa olla melko liponen aijat tuonne hallille.
hiio niin äkkiä no polanteet tasaiseksi. Poika! No on suorana muuten, niin ne on liputtunut semmosessa tangossa. No, roikkuu niinku vaaka pystyssä nuo liput aina. On mieheen pystyvä tuuli. Tarvitko puoli tankkia lyödä tuohon? Paljon on syönyt. Ihan on talavinen keli. Onko siellä valavomossa kettätty? Nyt se napsahti. Hyi. Se oli nappikuorma. 70 000 ja oliko se 50 kiloa pää? Ottaa tuossa ruokatunteroinen. Taas sen aikaan mitä ottaa, kun jauhelihakeita syöpi. Taas sattu olemaan jauhelihakeittoa mukaan. 187. Täällä on joku jako. Jakotykki on tuota ootastelemassa. Siirrän. Jos tästä pääsee pois. No. Minne se joutui se kaveri? Semmonen saatanan patittuus. Bogen. Färsk bröd, tuoretta leipiä. Eikä kaksisia leipiä oo, jos tuota semmosena syöpi. Jotta rakentavat tuolla kuorimon vieressä, mitä te tekeekö ne jotta jäteven puhistamon hommaa, vai mitä ne tekee sinne, kun ne semmoista penkkaa. Penkkaa sinne näkyvät tekee. Katsotaan mä nyt tarkka tulos. Eikö 70 ja 100 oli? Pannaan mä tuosta meidänkin iskä on paneskellut teidän äitiä valmistamaan ruokaa. Eilet tää oli. Mitä mulla oli matkassa? Lasagne. Ei kun lasagne, mulla on keittoahan se oli. Lihakeitto. Ei ollut oikein hyvä se. Katsotaan mä pelaanko se tuo mikro, se aamulla oli taas tota punaisena. Pari minuuttia, niin ape on valmiina. Musiikka sieltä, pyykkistämme vähän. No.
törsteitä pois siitä. Puhas lusikka tämä kyllä utoutuu. Varalta kuitenkin puhistetta. Tuo vielä tarvitaan tuo kuori. Päivän paras hetki, kun saapin ruokkaa. Niin sehän riää se polttoaine mulla kirjattu. Piti metolaatikosta katsoa, mikä mulla unohtuu. Sehän se unohtuu. Nyt onko se nyt 28 se varmaan. 900. Ja riää mulla se mikki vissiin. Mikki jäi tonne piille. 912 000 ja 935. Ja KPG:ssä on Karlsborgissa. Vientiautomiehet on löytänyt kontorta jostain. Joku hurja on menossa paprua hakee. Pannaanpa tuo ruokapöytä tuohon valmiiksi. Saavi alkaa tuota märehtimään. Miten se oli siinä pulttipuossa sen, kun Mannet meni tuota laivalippuja ostamaan, että mie lähde julkisiin paikkoihin murehtimään. Semmonen. Minäpä alan tuota aterioa. No niinkö oli saatana torksitu ja minä olin kahtoo, että se on ristipä. Perjanta. Otetaan me täällä auton louhassa. Sehän tietenkin on se. Se torksi justiinsa puuttuu siitä sarjasta. Missä se on koko sarja? Mitä helvettiä? Minne ne on hävinnyt? Tuossa. Olisiko se niin hyvä tuuri, että se on toi? Se tästä mulla puuttuu yksi. Eikö se on isompi mikä puuttuu? Isoja kokuja. Large, mutta löysä. Tuu, olisiko se tuu? Oishan se. Elikkä katsastukseen vähän tuota. Lemon Tree -homma. Niin minä panin sen torksin. No. Pyörähtikö se tämä räkkiä toisen? No niin, pyörähtipä tietenkin. Pohjolan tallissa niinkö vanhan tieakka. Ei ollut kantikasta, niin pannaan pyöriä. Pitää tuon toiselle pulin käydä hakemassa. En löytänyt valkoista heijastinta, mutta pitää käydä hakkeeseen. Reserve Dealer -putiikista. Olisiko niin nuuka, että laittaisi talteen? Pohjolan talli. Katto korkealle ja seinät lavealla, niin sitä sanottiin. Mitä sanotaan?
mistä sitä tuota räkkää riittää? Tuuleekin siihen malliin, että ei tuota kehtaa mitään moottoriremonttia alkaa kyllä tekemään tässä kelissä. Hyikä tulee kylmään. Kylmään lunta. Niska. Noin ja... Jaako se on vähän korkeammin. Milloin se... Tämä pitää vähän ylemmäs laittaa. Pannaan tuo. Olisiko se hyvä tuossa? On. Oosan se. No. En ollut ihan varma, oliko se kutonen tuo poro. Mikäs? Jyrsitään väärästä. Ei se ihan kutonen ollut, kun se ei vieläkään me sovi vaikka. Pyöritetään tietenkin patonkia messuhallissa. No nyt. No nyt teille mennä. Vittu, olikin tämä pahimmalle lyhty. Eikö mahtaa se mennä koko? Se menee tuolle. Jenga, jo, lukko, jenga menee lukon päälle. Eikö lukko menee jengan päälle? Nyt se tämä varmaan toiseen suuntaan. Täytyy meissillä kiilata. Että se ei pyöri läpi. Enkä minä tähän muuta tuota keksi. Keksitte mitä laittaa katsastukseen. Sillä, että se ei tietenkään halaki mene. Nyt se on kiinni. Joskus tulee voimien tuskissa, niin tuota punottua niitten se halaki ja kiinni laittaa se jo tuo jutska. Noin. Tää on varmaan SLP:ltä hakkee tuon kotimatkalla noita heijastimia, niin saa vielä laittaa. Semmonen oli se katastusremontti. Siinähän se näkyy.